No, tällainen harjoitus merkitsee Jyväskylän kaupungille sitä, että tämä kyberturvallisuus, jonka koordinaatio vastuussa Jyväskylä Suomen kaupungeista on, niin saa tämmöisiä konkreettisia yrityselämän esimerkkejä siitä, että mitä se kyberturvallisuus voi tarkoittaa yrityksessä, joka ei ole mikään ICT-yritys tai varsinkaan kyberturvallisuusalan yritys, vaan ihan normaalissa palveluyrityksessä, tässä tapauksessa osuuskaupassa. Jyväskylä on merkittävässä roolissa tässä kyberhyökkäysten ehkäisemisessä sen takia, että meidät on työvoima- ja elinkeinoministeriö valinnut tässä innovatiiviset kaupungit ohjelmassa niin vastuulliseksi tästä kyberturvallisuudesta. Ja se perustuu nimenomaan siihen, että meillä on tämän alan tutkimusta, meillä on tämän alan koulutusta ja meillä on tämän alan yrityksiä. Että meillä on poikkeuksellisen hyvä osaaminen tällä sektorilla, paras pääkaupunkiseudun ulkopuolella Suomessa. Ja uskotaan, että me saadaan niistä työpaikoista, joita tälle alalle väistämättä syntyy tulevien vuosien aikana, niin merkittävä osuus.